Remo täällä ja nyt mä lähden kohta ykkösdirreen kultajoukkueella. Ihan kaikki ihan rare kultapelaajakin vielä. Mut sattuu ole silleen, että ne on tän pelin huonoimmat rare kultapelaajat pelipaikkojensa mukaan. Vois katsoa tiimi vaikka tähän heti ensi alkuun ja sit kun se on näytetty, niin vois miettiä, että miksi ne on niin huonoja. Elikkä siis, kuten tiedätte, niin kaupassa saattaa olla aina joku pelaaja premium paketti. Lähtee siitä 60 tonnista ylöspäin. Vain rare kultapelaaja. Ja nämä pelaajat, ainakin yksi näistä tämän joukkueen pelaajista, tulee jokaisesta sellaisesta paketista. Voisin väittää näin. Nämä ovat pelaaja premium packin painajaisia. Alle 80 kokonaisuus rare kultapelaaja. Kun katsotaan tää joukkue, niin totta kai, kun näitä kokonaisuuksia katsoo, niin pelistä löytyisi kasapäin parempia hopea tai sitten vielä pronssikortteja. Siis ihan vaikka jotain unrare hopeakorttejakin. Mut ei. Nää tulee sitten joistain pelaaja premium paketeista. Ja täällä on semmoset äijät kuin Paul Di Giuseppe, vitsi nää lausumiset saattaa nyt mennä, mutta sitten norjalainen Andreas Martinsen, Anton Slepyshev, Daniel Carr, Andrew Kopp, Frank Vatrano, Ribuchet, Zach Seal, Tyler Rundell, Mattias Janmark, Sergei Plotnikov, Sergei Kalinin, Tyler Edmundson, Brett Pesci, Brandon Davidson, Dylan DeMello, Jacob Slavin, Alex Biega, Matt O'Connor ja kakkoseksi Linus Ullmark. Joten sitten voisi kelata vielä noin erikoiskentälliset ja... Niin, tää joukkue, paljonko tää maksaa? Tosta koko joukkueen palkka on 16,1 miljoonaa. Ja ei tää silleen coinseissakaan paljon oo. Hikiseen 15 tonnia koko joukkue. Vaikka ne on rare kultaäijä, koska siis pelaaja premium paketin aikoihin, niin näitä jätkiä saa alle pikamyyntihinnan vaikkapa. Siihen pisteeseen se kyllä yleensä menee, että joo, on siinä. Mutta katsotaan nämä pelaajat läpi nopeasti tästä, eli miksi nämä on näin huonoja. Di Giuseppe päivitettiin sisältöpäivityksellä huttiin, sen statsit on jostain oletuskokoonpanosta läntätty nettikokoonpanoon sinne, koska se oli ollut aiemmin jossain hutin taustajutuissa ilman pelaajakuvaa, sitten sen statsia ei nostettu siitä mihinkään, niin se jäi tohon. Martinsenin statsit on jostain Saksan liigasta oikeesti, ja sitten se päivitetään suoraan Coloradoon, niin ymmärrettävä, että se on noin huono. Slepyshev sisältöpäivityksessä tulokkaiden yhteydessä, ymmärrettävää, että se on noin huono. Carr sisältöpäivitys, Kopp sisältöpäivitys. Vanhat statsit oli hutin taustalla ilman pelaajakuvaa, ei päivitetty, ei nostettu ylöspäin. Vatrano sisältöpäivitys. Boucher oli itse asiassa jo hutin alusta mukana. Sille annettiin pikkasen miinuksia, mielivaltaisia boostauksia alaspäin, tuli muutama pykälä. Ja itse asiassa, jos tuotaan sellaiset äijät, jotka on ollut hutissa ihan vuoden alusta lähtien, niin Boucher taitaa olla alunperin kaikista huonoin näistä rare-kultaäistä. Zach Seal oli vapaissa pelaajissa uti alussa, mutta se päivitettiin Washingtoniin ilman, että sille tehtiin mitään. Ymmärrettävää siis, että se on noin huono. Randell kuuluu kultakorttipäivitykseen, eli tällä on hopeakortti taustalla. Sitten siihen tuli vähän boosteja, kun nostettiin niin kuin mukamas NHL-pelaajaksi sitten. Janmark sisältöpäivitys, Plotnikov sisältöpäivitys jo silloin tulokkaiden yhteydessä. Kalinin sama juttu kuin Plotnikovilla. Pakistossa Slavin sisältöpäivitys. Se myöhempi sisältöpäivitys, Biega, päivitys hopeapelaajasta kultapelaajaksi. Eli siinä tuli vähän plusseja sitten AHL:stä suhteen siitä. Edmundson sama juttu kuin Biegalla, eli kultapelaajapäivitys. Pesci oli sisältöpäivityksessä. Davidson oli kultapelaajapäivitys. DeMello oli kultapelaajapäivitys. Matt O'Connor oli tulokkaiden sisältöpäivityksessä. Ja Ullmark oli tässä uudessa sisältöpäivityksessä. Jotenka... Itse asiassa ainoa näistä legitteinä, joka oli alun perin ihan niinku hutissa alusta alkaenkin, niin oli Ribuchet. Elikkä aika käsittämätöntä, että nämä kaikki muut on tullut jostain sitten myöhemmin, kun sitten heti hutin alun jälkeen, niin on tullut sitten tänne huttiin saatavaksi näistä kultapaketeista. Elikkä vaikka sinällänsä parempia pelaajia nyt on tullut, tietysti tässä kun hutti on edennyt,
niin samalla myös heikompia pelaajia on tullut ja niitä saa koko ajan paketeista. Onks tää tämmönen taktinen juttu nyt sitten? Elikkä näin siinä sitten käy, että samalla kun tulee parempiakin pelaajia, niin samalla ne heikommat pelaajat lisääntyy ja silloin niitä tulee myöskin suhteessa enemmän sitten paketeista ja näin ollen. Ja sitä kautta paketitkin huononee. Elikkä 19-20 näistä pelaajista tässä joukkueessa on syypää siihen. Mutta katsotaan, kuinka syyllisiä he tulevat olemaan seuraavassa pelissä sitten voittoon tai tappioon. Mähän lähden sillä mielijohteella tässä, että kaikki tai ei mitään, koska tässä nyt ei ole mitään hävittävää. Ja vaikka se häviö voi loppujen lopuksi saada aika helposti käyttämällä tämmöisiä pelaajia. Mutta saas nähdä, mitä tapahtuu. Joukkueen kemia joku 88, toi on kyllä kummallinen. Mistäköhän johtuu? Ehkä sitten nämä on kuitenkin kaikki NHL-pelaajia. Pelipaikat on suurimmassa osakseen oikeita, paitsi että täällä oli yksi raitinpakki liikaa ja täällä oli yksi vasenlaituri liikaa. Mä taisin jossain pakeissakin niin kuin varsinkin jättää jonkun 80 kokonaisuuden pois, koska se hutin ulkopuolinen kokonaisuus oli liian hyvä. Ja kuten tästä huomaatte, niin huonommat pelaajat on ensin. Pesci on ainoa pakki, joka on alle 80, ja sitten täällä on ykkösketjussa nämä kaikki huonoimmat, eli 7-7-5-7-7, ja sitten paranee tuonne nelosketjussa on jo 7-9, ja samoin kolmasos on yksi. Pelipaikkojen mukaan aika lailla katsottu tää homma. Ja sitten puhuttiin ulkopuolisten kokonaisuuksia. Joten se siitä täältä errää, ja mitä jos lähettäis kattoo, että onks näistä mihinkään. Ja taas se lähtee. Taso on mitä on joukkueella. Joo, jos tästä nyt miettii, niin mun mielestä olisi ihan hyvä mun kannalta, että mä pystyisin vaan pelaamaan tasaisen pelin, ihan sama vastustajan tasasta tai muuta vastaavaa, vaan silleen, ihan sama mikä se tulos on talolla, niin pystyy pelaamaan sen koko pelin silleen järkevän oloisesti, ettei ala löysäilee missään vaiheessa. Se on ollut viime aikoina tässä mulla vähän ongelmana näissä peleissä, mitä mä oon nauhoittanut tässä. Mä kävin nyt kuitenkin pelaamassa yhden pelin etukäteen normijengillä, ja siinä pelissä nyt sitten pystyin keskittyä koko peliin, mutta sehän tuli siitä, että mä en selostanut siinä yhtään. Elikkä se on sitten siinä semmonen, että mä voin ottaa vieraspaidat, ei siinä mitään, ota sä Suomi, Finland, koska isänmaa. Mutta mä voin heti tästä painaa X, koska nyt ei. Siis oikeesti jos haluu pelaa tasaisesti, jos haluu pelaa silleen kunnolla, niin pitää niinku ottaa se vastaan, mitä sieltä tää peli arpoo vastustajaksi näin olla. Tasoero on huomattava. Kessler, Oshie, Skinner, eli täällä on varmaan semmosia ihan laatukultapelaajia. Alusta loppuun täällä. No niin. Pesci, kato tätä nopeutta. Hoi. Vitsi sentään. Maila poikki hekasta hyökkäyksestä, no niin. Siinä meni eka minuutti. Tää blokkailla näitä vetoja. Okei, alivoimalle botti jäähyllä. Siis kättää lättyjä taas enemmän. Toinen botti jäähy. Mielenkiintoista. Toinen maila poikki taas. Miksi mä syötin tosta? Varma maali, oho. Siis mä oon niinku käytännössä 5-2 AV:lla täällä. Pitää luottaa tohon O'Connoriin, vaikka se on peli huonoin rare maalivahti. Täällä on joku Brett Hull jossain nelosketjussa. Ai ai, Marlon nopeus. Lisää jäähyä, oho. Mä muistan, mä olin joskus semmonen kurinalainen pelaaja. Muistatteko tekis sen ajan? Se oli jostain NHL 15. Peli on 0-0. Kytää tästä. Matoa koukkuu vaan. Mä osuin siihen jotenkin, mut silti niinku ei. Siellä olis, mutta kun ei. Ei tullu. Ei mulla oikein ollut tässä mitään silleen paikkoita sekaserässä. Alivoimaa oli kuitenkin 4 kertaa. Joo. Yksi laukaus. Silti vein hyökkäysaloja. Mitä mä oikein menin pyöri kulmiin vai? On kyllä kiekohallinnat kyllä ihan brutaalia. Ei se osunut sillä kolmiolla. Ei pystynyt painaa laitaa. Näin käy. Pitäisi vetää semmonen liina tonne vasempaan yläkulmaan, että sitä ei niinku kattelis siellä. Oho.
Kyllä tässä on koko pelin kuva, mutta ei se mitään. Painetaan vaan. Yritetään. Se koittaa syöttää. Otetaan ne kaksi syöttöpaikka pois. Ja okei. Ei, ettei jätkien reaktiotaidot ei kyllä riitä. Ui, eka hyvä paikka. On ollut kyllä aika mitään sanomatta, mutta peli niin kokonaisuudessa on niin. Joo, kyllä tää peli on aika lailla tässä, mutta ei se mitään. Kyllä nyt koitetaan vaan, jaksetaan yrittää ja näin on. Alut on tärkeitä. Mutta kyllähän tää joukkueen tasoero on yllättävän kova. Siis se ero ees jollain heikommilla joukkueilla, siis onko se vaan siitä, että mä oon nyt vaan niin paska nykyään tässä pelissä vai? Niin, mitäs tuossa kolmannessa erässä voisi tehdä? Mä oon yleensä niille vastustajille, mitä mulla on vastassa ollut tässä, varsinkin NHL 15 sanonut, kun ne on ollut tappiolla niin paljon siihen kolmanteen erään lähtiessä, että niin, että kolmanteen erään lähdetään hakemaan kunniaa. Mitä kunniaa tällä tiimillä voisi hakea? Joo, nyt teistä enää hyökkäysalajaa, jotka on auttunut. Jätkä vetää jäähyyttä. No niin, ei mulla on niinku paikkoja yhtään tuu, että mistä sille niinku voisi tulla niitä jäähyjä. Ei. Ja sitten se on peli poikki. Ohoja. Mä olin sitä äijää kontrolloimassa. Oi, pääs läpi. Saan rankkarin. Vedetäs perusveivit, koska ei mulla oikein mitään muutakaan tehtävissä tässä. Ja oliks toi niinku lähietäisyydeltä ohi? No niin, lisää alivoimaa. Peliä enää vain 10 minuuttia jäljellä. Kiitoksia tästä, että sitä on. Pääsin jo kohta pois. Minne se kiekko katos? Ai sille, okei. Oispa ollutkin. Niin, no. Tässä nyt tätä peliä analysoi, niin se, että mä oon valittanut tästä itselleni siitä, että mä en jokseenkin mukamassa pysty pelaamaan semmoisella samalla tasolla, mutta kyllä mä nyt tässä pelissä on mun mielestä aika lailla pysynyt saman tasolla koko peli. Eli paskaa peliä koko ajan. Oi, paikka. Ei mene. Mitä mä voin tehdä noista paikoissa? Pelaa paremmin silleen, että se ei saa sitä paikkaa suojata sitä kiekkoa tolleen. Eikö nää jätkät osaa painaa laitaan? Siis tossa olisi niinku kuka tahansa muu botti pystynyt siihen. Onpas se. No en mä nyt jaksais laittaa niinku, siis mä en haluis laittaa vaan joukkueen piikkiin, että no koska joukkueen takia, niin ei pysty toteuttaa oikeastaan yhtään mitään. Tiedättekö te mikä matsi tää muuten on? Tää on eka matsi ikinä mitä onlineilla, tai siis onlineissa ja niinku että videota teen, missä mä jään nollille. Siis ihan vaan siltä pohjalta, miettikää että miten alas on vajottu. Joukkueen tasossa? Niin. Mut muutenkin. 5-0. No siis, joo, joukkue. Hyvä idea. Silleen niinku team buildi, ok. Mut toteutus äärettömän huono. Näkemi täältä erä tuli kyllä siinä.